Se on jääratakausi kumimmillaan, nyt pitää tulla sielläkin täällä. No tuossa mä oon ihan samaa mieltä, mutta jos haluaa kesällä lähteä johonkin, niin nyt joutuu vähän tekemään hommia. Niin Mauno vähän kolovas, sitten sulla on kaukosääji. Sitten se kysyy, että mikä menee mihin, niin mä sanoin, että siinä on tuossa kohtaa seinässä tuolla sisällä, niin sinne on kirjoitettu kaavio, että mikä on suunniteltu mihinkin. Ja Juha on liimannut siihen levyn nyt päälle, niin mikä tuolla päässä on tuo sininen? Älä siitä välitä. Juha, onko sä saanut mittaa aikaiseksi täällä? En oo. Mä oon käynyt hakemassa itselle tämmösen talviruskeluksen, eli reissusa tuossa. Ja mä en oo nähnyt tänne sisällä nyt viime kerran jälkeen. Niin mä en muista, onko täällä mitään tehty, niin käydään kahtoo yhtä aikaa, että onko täällä mitään tehty. Sinne on tullut saunaan selkänoja, eli siinä on rimotus on tullut myös siihenkin. Asiallisen näköinen tuo ja nyt tosiaan niin tästähän tuli hyvän näköinen. Vähän uupuu vielä tuolta seinältä rimaa. Tuo on tullut tuohon, selkänaja on tullut sitten tuohon selkänaja, niin tämä tosiaan irrotetaan tästä sitten, niin tähän tulee päälle ne nahat tai systeemit. Ja sitten tässä on aloitettu näköjään tekee vähän kanttaa on tehty siihen ja jotakin muuta. Mitähän muuta täällä on tapahtunut? Vai täällä oikein muuta tullut? Ei, tuo rimaseinä tehtiin silloin ja sitten tuon ja sitten tuolle alas ne pannat mä laitoin sulla käpälässä. Kyllä. No niin, semmosia on tullut, mutta nyt ruvetaan tekemään taas hommia. Niin joo, ja tuonne on tullut tuommoinen, mutta tuota tuodaan vähän ulospäin sieltä sen verran, että saadaan tuon putkipiiloon samalla, niin siinä Vainiolla oli hyvä idea siihen. Ruvetaanpa homma. Selkänajahan on tosiaan tuommoinen irrotettava malli, että se ei saa tehtyä siihen fyllingin päälle, niin siellä on tuommoiset palaset, mitkä menee sitten tuonne niinkö kiinni ja ne vänkäytyy sitten sinne. Elikkä vaan nostaa sen tuonne. Noin. Eli ne on sitten siinä. Sitten pitää nyt tosiaan, kun tuossa on tuo laatikosta, niin tähän pitää tehdä irrotettavat palaset myös näistä sitten levyistä. Sitten pikkusen pitää katsoa ja sillä, että täällä tulee hienon näköistä. Niin Mauno vähän kolovas. Sitten sulla on kaukosääji. Niin tulee tollain niinkö saa... Sitten sillä tosiaan Sami ja Vainio tekee vähän rosterihommaa, niin tosiaan saa erilaisia sävyjä ja niin se saa tosi himmiellekin, jos haluaa. Niitä tulee muutama tuohon seinään, niin tulee niin tyylikkään näköinen tuommoinen. Vähän niin kuin sitten, että jos ei halua mitään muuta kuin pitää tuommoista tunnelmavalaistusta, niin voidaan tuommoisia laittaa sitten tuohon päälle. Niitä tulee, montako ne tulee tuohon seinään? Oiskohan se 7 varmaan luki tuon vastaukseksi. Sitten kun niitä on 6, niin se hyväksytään tai 8. 8 meillä riitti materiaali. Kyllä. Mutta sen verran tympiä oli kolovata, että mieluummin vähemmän. Mä voin tuosta näyttää, että tuo on niinkö aivan kohtalaisen pientä tuo. Ja siihen pitää 6 johtua saada. Mulla on niinkö yleensä ongelma, jos mun pitää saada 2, niin sekin on jo ongelma, mutta näköjään siihen meni ja nyt ne toimiikin. Siinä on nyt meillä sen näköistä. Tulee hyvä. Nyt pitäisi olla valua meillä tuolla, eli tuli tyylikkään näköisesti sinne. Seuraavana kokeillaan pelaako. Yllättävän optimistista. Oho! Nehän pelaa. Mikä tuolla päässä on tuo sininen? Älä siitä välitä. Ai se lähtee vielä pois. Joo. No niin. Eli näissä nauhoissa, kun sitä katkaistaan, niin jos katkaisee liian lyhyeksi tuon, tää on vähän hankala ehkä näyttää tästä, mutta liian lyhyeksi, jos meinaa ottaa tuosta katkaisukohdasta, niin se ei toimi. Mutta todennäköisesti lyhennetään vaan tuolta upuu niinkö, onko tuo niinkö keltainen? Se on vähän milloin mikäkin. Se on varmaan riippuu vähän, että miten päin se nauha on ollut. Saa vähän tuommoista erilaisuutta tähän, eli nyt sitten jos halutaan niinkö, että on tunnelmavalaistusta, niin tulee kyllä siistin näköinen. Drift Masters-kisojen kahtominenhan ei ole läheskään niin vaikea, eli totta kai meillä on kova juttu, eli Suomessa on taas kilpailu. Ja mä haluan kertoa nyt toisen jutun, eli esimerkiksi mulle äiti soitti äsken taas, ja se kyseli, että miten sinne nyt pitäisi, että mistä mä varaan liput, mistä mä teen tätä ja mistä mä teen tuota. Mä haluan vaan kertoa teille, että jos te haluatte päästä helpolla, järkevää rahaa, niin matkatoimisto Lupinus, niin niillä on täällä myynnissä kaikkiin kisoihin paketit. Esimerkiksi nyt Drift Masters Italia Rooma. 5 päivää kesto ja 4 yötä ollaan siellä. 1299 €. Tämä sisältää kaiken. Sun ei tarvitse mennä lentokentälle itse ja sen jälkeen kaikki tulee sieltä.
Eli sieltä tulee kaikki liput kisoihin, on hotellit, on lentokenttäkuljetukset ja totta kai sitten on siellä myös suomalainen opas. Niin halusin tämän vain kertoa teille, että jos te olette miettinyt, niin niillä on tietty määrä aina paikkoja, niin kannattaa olla sitten niinkö tarkkana siinä, että kerkiä saada niitä, mutta siinä on kaikki helppo loma per henkilö, niin 1299 sisältää tosiaan liput ja kaikki muut, niin halusin kertoa tämmöisen, että sen ei tarvi olla vaikeaa, eikä tarvi tietää paljon niistä kisoista tai siitä maasta, missä ne kisat on, kun ottaa suoraan tuolta tuommoisen. Eli Lupinukselta siitä sinne niin. Ville, kummalla on? Sulla on kyllä vanhan mallin takki. Mulla on vähän vanha. Mä en raski ostaa uutta. Miten te nyt tällä kävi, että me saatiin huijattua tuo Tero tänne hitsaa? Sen piti tulla näyttää, että se osaa hitsata. Paremmin kuin muu. No okei, ehkä mä voin myöntää, että kyllä se ainakin mua paremmin hitsaa. Se tosiaan, niin nyt on semmonen tilanne, että säiliöitä on ruvettu hitsaan kasaahan. No, meillähän loppu kaasu. Pyryltä sitten tuli kaasupullo meille. Tero tuli tänne hitsailemaan ja tässä on muuten semmonen siisti juttu, että tässä meidän uudessa kempissä on tämmönen peittaus tämä hässäkkä, niin tuolla samalla koneella pystyy putsaamaan sitten saumoja. Esimerkiksi tuossa, kun otettiin kaasua, niin näkyy, niin on putsattu tuolla, niin ei tarvi mitään erikoista, kun tuota vaan käyttää tuota laitetta, niin tulee kuntoon. Tero hitsailee sitä siinä kasaahan, vähän jeesailee, niin saadaan sitten valaamista vähän nopsampaa. Ja täällä on muitakin tekemässä. Perttuli on tyytyväinen, se sai viimeiset kaapiosat. Topikeittiön lähetys tuli. Niin. Siinä on meillä muutamia kaappeja. Eli justiin äsken taisi kuskata sisälle itse asiassa niin jääkaapin, se integroitava jääkaapin, niin sen kaikki osat. Ja siinä on muutama kaapisto, mitä meillä tulee ylös. Tää täällä tapahtuu. Raatinkin tauko tässä. Mä oon tänään vähän Miten se on vuodesta riippumatta, niin tämä mies, niin kyllä se näin tähän aikaan keväästä, niin aina se näkyy sitten. Joo. Se tietää aina, että pakosarja niin homma korpiaa tulehen, niin silloin on. Ja pakosarjasta tuossa jo vähän puhuttiinkin, mutta mun jääratapa. Ei, no niin, tämmösiä ei keskustella ollenkaan täällä. Se on jääratakausi kuumimmillaan, nyt pitäisi olla sielläkin täällä. No tuossa mä oon ihan samaa mieltä, mutta jos haluaa kesällä lähteä johonkin, niin nyt joutuu vähän tekemään hommia. Mutta mitä Pyry, sä kävit hakemassa niin meillä on vähän pakosarjavärkkejä niin, tai mitä, eihän se nyt värkkejä ole laippaa ja ynnä muuta, ja sä menisit tehdä meille uutta pakosarjaa. Joo, kaikki tarpeellinen, mitä siihen tarvitaan. Katsotte, että löytyy ne. Tehdään heti, kun ehditään. Kuulostaa hyvältä, ja ei aivan kaikkia ei osia löytynyt. Jo muutama osa mä mun tilaa siinä, että kun meillä on se Fresh Air-portti on toisinpäin, miten ne yleensä on, niin Pyry on sitten siihen hitsa, eikö sä oot sen alumiiniseen sorvasta. Joo. Ja nyt sitten niin 40 mm hukkaportti, niin siitä on se rautaosa, niin se käy sitten suoraan siihen Fresh Airiin, niin niitä mä pystyn tilaamaan, mutta niitä ei tuu tosiaan sen portin mukana, niin mä oon tilaan ne erikseen, mutta saa sitten ne kisat siihen, niin niin ei kannata ruveta niitä sorvailemaan, että kun niitä saa kuitenkin Turbosmartilta, niin tilataan sitten semmoset. Mutta Tepi, mitä sä teet? Mä vaihan tonne lyhyemmät nuo hydraulikkaputkit ja nyt siinä on johotkin tonne. Noniin. Saadaan tämä yksikkö tänne paremmin paikalle. Ei ole ylimääräistä letkua niin paljon. Kyllä. Mites niin? No sitähän me puhuttiin tuossa, mutta se meinas, että niin oli suunniteltu Juhan kanssa, että se mahtuisi tänne kiepille tänne. Ai mahtuu. Niin. Ei ole kyllä kokeillut, mutta niin meinas. Sitähän voi koklata, että mahtuuko se, niin tietää sitten, että miten se, että passaako se. Ja mä en tiedä, onko Juha tehnyt pultin reijät sinne, että saako sen pultata, onko sulla siihen kiinnityspisteet, niin sehän saa lopullisen asennuksen tehdä siihen ja pultata kiinni tosiaan. Täällä on ainakin jetty kiinnikin, mä en muista siitä. Niin tuolla on porattu reijät ainakin tonne. Niin. Siihen saa. On täällä nämä patosorvat. Se on tämän laitteen. Ai niin se on sen, joo. Niin nekin saa laittaa sitten sinne paikalle ja pultata kaikki kiinni. No niin Viljami, sanoppa kameralle, että mitä sä teet? Mä kävin Terolla niinku vänkärinä, niin vähän raatuttaa siinä. Mä ajattelin tulla vähän Perttulia Kutsutaan työjarruksi. Mä oon välillä kysellyt myös tältä sähkömiehiltä, että milloin valot syttyy, mutta ei kannata kuulemma pidättää hengitystä.
Tämä näyttää olevan, että vaikka tässä on niinku hommattu nyt niinku miehiä on heti enempi vähemmän, mutta siinä käy sillä huonosti, että siinä tulee raatikikaveria vaan, niin meillä rupeaa pian tahti hiastua. Mutta ei parane valittaa. Nyt on hyvä, täällä hommat etenee hyvää kyytiä ja kohta meillä on keittiö valmis. Mä semmoista kuulin uhkailua tuossa, että se olisi kuulemma tänään viikonloppuna olisi sisusta jutut valmiina täällä. Että mä en oikein tiedä, että onko Perttuli on tainnut vähän onko liikaa luvannut? Juha on luvannut sulle jotain. Mä en luvannut mitään. Sehän aina kato puhuu ja sitten sen jälkeen kun ei tapahdu, niin se sanoo, niin no ensinnäkin se lähtee ja sitten jos ei se tuukkaan, no en minä niin oo sanonut. Joo, ei. Tää saa aina laittaa johonkin pöytäkirjaan, mitä se sanoo. Niin, sanotaan pohja. Se meidän keittiö osaat. Niitä on pussi tuossa, mä käyn hakemaan. Tää sä Miska teet? Vähän näitä ledinauhoja, niin pojat näkee sitten ottaa vaatteen täältä lokerosta. Ja näkee mennä nukkuunkin. Tuohon me tehtiin sille sellainen loppuvastustaja, että kun johto tulee puolesta välistä seinään ja kattoon pitäisi saada niin vejettyä sitten se nauha tai kisko, niin sä saat sitten päättää, että teekö sä siihen semmosen kääntömallisen vai minkälaisen teet, mutta siinä on. No siitä ainakin tulee, se on varma. No se on varma, mutta ei se haittaa. Kato, täällä kaikki on niin kierrua, niin ei sitä huomaa. Mä voin kertoa semmosen hyvän tarinan, eli meillä on tuo paneeli tuolla. Ja no Mauno rupesi sitten kytkeen tässä ja tekee kaikkea näitä juttuja. Sitten se kysyi, että mikä menee mihin, niin mä sanoin, että siinä on tuossa kohtaa seinässä tuolla sisällä, niin sinne on kirjoitettu kaavio, että mikä on suunniteltu mihinkin. Ja Juha on liimannut siihen levyn nyt päälle, niin jouduttiin suunnittelemaan uudestaan, mutta itse asiassa on paremmin, koska nyt Mauno vähän pystyy miettimään sitä, että minkä verran mikäkin ottaa ampeeria, niin eikö me olla nyt aika selvillä? Kyllä me ruvetaan olemaan niin hehtaarilla, että miten tämä tuosta toteutuu. Kyllä. Nyt tuli tosiaan yksi tuommoinen jännitteale niin vielä lisää, eli saadaan vessalle, kun siinä oli 15 ampeeria oli maksimi, mitä se saattoi tarvihtia, niin sitten on parempi, että siinä on tarpeeksi tenkku, eli tuo 15 ampeeria ja tuo 10 ampeeria. No tuo oli tällä joo. Joo. Se ei varmasti tuo Despi ei kyllä vie paljon mitään, mutta se on hyvä siinä. Mutta kyllä täällä hommat edistyy. Tepi, mä menisin justiin ruveta kysyä sulta, että onko tarpeeksi miehiä asentamassa tuota jääkaappia. Mä ajattelin, että me ollaan vaan kahtomassa, niin sitten sä menit kuitenkin neuvoon. No ei, mä vaan kyseenalaista. Mä voin kertoa, että siellä on semmoinen kaveri, jolla on nuo ohjeet, niin sitä ei kannata liikaa lähteä neuvoon. Se saattaa ilmasta kyllä jos oikein lähtee neuvoon, mutta kyllä, siellä on jääkaappi paikallaan ja ovet on paikallaan. Ja sitten täällä on muuta hommia. Mauno on täällä kytkenyt ja meillä on ekaa kertaa sähköä tässä vehkeessä. No testataanpa, se pitäisi olla ehkä tuo. Ei ollut? Se oli tuo. Siinä on muuten sitten 10 metriä, 16 wattia metriä, eli 160 wattia taitaa olla per puoli, niin nyt meillä ulkovalua. Tepi, tuupa tähän. Oi, kyllä pelaaja. On kirkas. Kääntäpä pois päältä vielä. Hyvä. Joo, laita takas. On makia. Tää on valostorjunta tää ledinauha, niin tää on semmonen erilainen, aivan sikaa kirkas tuo, mutta siinä ei oo semmosia niitä pisteitä ei näy, vaan se on tuonne tasainen. Ihan on viimeisempää. Joo, kyllä se on Williamin oikea asenne. Eikä siinä on muuta mahdollista. Joo. Pitää tarkastaa jälkikäteen. Onko tämä kaksitoiminen? Ensin avataan ovi ja sitten avataan jääkaappi. Ne ei mahu nuo mekaanisesti tuonne, sitä tuli tuonne. Meidän pitää kohta lyödä tämä sähkö, että saadaan kylmäksi juomat. On kyllä tämä talvinen keli, että ihan hyvin on pärjännyt tuosta pöydältäkin olevalla juomalla. Vähän ottaa niin. Ja se katso tekeekö nyt, että ovi on säihetty niin paljon kuin pystyy. Niin. Joo. Tämmönen tässä on, että se on vain niin jo täältä on niinku, että jos ihan auki asti, niin se lähtee viemään niinku kiinni. Joo, niin se lähtee. Tää ei ihan toimi, niin tää voi käyttää näin. Elikkä tuo ei periaatteessa, kun ei ole tarkoitettu olemaan ihan laitimmaisena. Niin, tai sitten siinä pitäisi olla jonkunlainen peite. 5 sentin sivu täytetty. Tuo menee tosi läheltä. Mennäänkö se noin läheltä? Minä aika liki. Mutta mitä jos sen pari kertaa avaa oikein kunnolla, niin menisikö se sitten paremmin? Kyllä se löytää paikkaa.
Ei tämä kärsi olla löytää lähempänä seinää. No ei. Sehän on muuten kun Juha niin... Palaako se akryyli vettä? niin. Mikä se siihen akryyli, niin sehän on parempi kuin yksikään noista sen muista saumoista. No eipä nyt tuolla lailla. Ei. Eihän mä kerennyt videolle ottaa, mutta nyt on siisti. Ai että. Tää oli hieno tää kattovalaistus. Tää on ihan viimeisen päällä. On muuten hyvän näköinen täältä sivusta, kun ei näe noita laitimasta, ei niinku paista suoraan. Oi juma. Miten olisiko Viljami yksi Eversti siinä? Eversti vissu sitten. Onpa siistin näköinen. Tää on tosi hyvä. Vainio näksää kokata. Mutta kyllä se vaatii sen ehdottomasti, kun Vainio tuo jalka. Joo, tuo. Sokkelivalot ja ylävalot ja seinävalot ja... Ei täällä muuten näe. Ei oo muuten hyvää. Miten se muuten Vainio, niin rupeako se tuo ikänäkö vai vaan yhtään? Kuinka niin? Mä oon muuten huomannut, että muista vuosista niin se on ruvennut zoomailee. Sen ohjekirjat menee aina vähän kauemmas. Tätä on nyt tätä vessaa siirrelty, käännelty, väännelty monta kuukautta, mutta nyt näyttää siltä, että tulee, ei nyt vielä viimeistä pintaa, mutta ei sitä nyt varmaan ainakaan oteta heti pois siitä. Ei ainakaan mietitään. Niin. Mitä sä Perttuli teet? Vähän kaatoja tehdä tuonne. Menis vesi oikeaan suuntaan. Eli mitä sä laitat nyt sinne, mitä se oli? Saneerauslaastalla tehdään tämmöset pikkukalajuutta. Tästähän varmaan joku sanoo, että näin ei saa tehdä, mutta mehän tehdään. Kyllä. Joo, tiedetään ja siellä pitäisi olla, mikä levy täällä pitäisi olla pohjoinen, ei saisi olla edes ospilevy, kun se piti olla. Eikö se kipsilevy pitänyt olla? Niin. Mutta tehdään tällä. Niin. Ja jos joku sillä rakennustarkastajana haluaa sanoa, että ei saa muuttolupaa, niin haistakaa paska, me muutetaan hintaan.